No niin, tervetuloa rakkaat katsojat tähän kuukauden Carpenteri-ohjelmaan. Viimeisiä tässä vedellään, nimittäin tämä on tokavika-jakso. Ja vihdoinkin pääsemme puhumaan tästä John Carpenterin 90-luvun filmistä. Vielä viimeisestä 90-luvun filmistä, josta en vielä kerennyt puhumaan. In the Mouth of Madness, tai suomeksi sitten Hulluuden syövereissä. Kyllä, tämä elokuva ilmestyi 1994 tai 1995. Itse asiassa sillä oli festivaalikierros, oli 94 vuoden puolella, mutta USA:ssa se sai virallisen ensi-iltansa sitten 95 vuoden puolella ihan siinä alkupäässä, joten ihan kumpaa vuotta haluat käyttää, niin varmaan ihan yhtä oikea on sitten se tulkinta. Tämähän on niin sanotusti John Carpenterin Apocalypse-trilogian kolmas ja viimeinen osa, eli kaksi muuta näistä elokuvista on tietysti 82 vuoden The Thing ja sitten toi 89 vuoden Prince of Darkness ja sitten tämän trilogian sitten kruunaa NS, tämä sitten Hulluuden syövereissä, kyllä. Tässä elokuvassa näyttelee Sam Neill, Julie Carmen ja Jürgen Brochnow. Mä en oikein tiedä, miten toi nimi äänetään, mutta kuitenkin Brochnow, mikä on paljon elokuvissa näytellyt sitten saksalaissyntyinen näyttelevä, onko se Itävallasta kuitenkin. Ja lisäksi myös Charlton Heston, vanha kunnon apinoiden planeetan pioneeri, ja sekä tietysti David Warner, tuttu Sam Peckinpah elokuvista Olkikoirat, ja sitten tuo Rautaristi tietysti, näin. Tarina käynnistyy siitä, kun Sam Neillin näyttelemä tämä John Trent-niminen vakuutustarkastaja sitten saa keissin Charlton Hestonin esittämältä kirjakustantajalta. Jumalauta, se sanoo, että nyt on semmoinen homma, että kuule, meidän tämä niin cash cow on kadonnut. Eli tämmöinen kauhukirjailija kuin Sutter Kane, joka on kirjoittanut, oliko se nyt neljä supersuosittua kirjaa ja on kuulema myynyt paremmin kuin Stephen King sitten konsanaan ne. Se nyt se jätkä on kateissa ja se pitäisi löytää. No, Sam Neill sitten tai John Trent saa sitten ottaa tehtävän vastaan ja hän sitten lähtee sitten semmoisella road tripille sitten tämän yhden kustantamon työntekijän kanssa, semmoinen muija, jota esittää tämä Julia Carmen, niin yhdessä he lähtevät sitten tänne pikkukylään sitten, en muista mikä sen paikan nimi oli, mutta niin kuin sinne selvittelee sitten, että oliko se viimeinen postiosoite siltä äijältä tai jotain tällainen. Mutta pointti on se, että niin kuin tällä matkan aikana sitten tämä John Trent alkaa lukea näitä Sutter Kanen kirjoja ja pikkuhiljaa nämä niin kuin tapahtumat muuttuu sitten hullumaksi ja hullumaksi. Tämä John Trent sitten niin kuin syöksyy hulluuden syövereihin. Hän alkaa näkemään ensin painajaisia. Hän näkee tämmöisiä niin kuin lonkeroihmisiä ympäri tätä pientä kaupunkia ja näin. Ne menee sellaiseen outoon kirkkoon sitten ja ne kyläläiset sitten tapahtuu, no mitään spoilaamatta, niin tapahtuu tämmöinen lynkkausyritys ja outoja asioita, niin siis sinne yrittää lähteä pois sieltä kylästä ja yrittää ajaa autolla. Siinä, mikä on ihan hauska kohtaus, niin aina se, niin kuin se, tiedätkö, se aina se tie vaan luuppaa sinne, että ne aina pääsee, joutuu takaisin sinne kylään, kyllä. Siis niin kuin nimenomaan tämä on vähän niin kuin justiin tämmöinen elävä painajainen, mikä kiristyy koko ajan, niin kuin mitä enemmän se menee tällä. Ja tämä on vähän kunniaosoitus justiin, paitsi että H.P. Lovecraftin teoksille, mitä en ikinä ole yhtäkään lukenut, mutta tässä on selvästi tämmöinen niin kuin jotkut tuonpuoleiset voimat sitten käyttävät tätä kirjailijaa niin kuin instrumenttinään sitten tuoda tätä pahuutta maan pinnalle. Ja lisäksi myös tämä on vähän tämmöinen niin kuin Stephen King kannanotto, että niin kun tehdään vähän niin kun ehkä jossain määrin niin kun parodiaa sitten Stephen Kingistäkin, tai no ainakin kunnianosoitus sitten kauhukirjallisuutta Stephen Kingistä, ja nämä yhdistyisivät tämmöiseen Lovecraftimaiseen mytologiaan, mutta siis ei tämä ei kyllä perustu mihinkään sitten Lovecraftin tuotantoon varsinaisesti, mutta selvät vaikutteet siinä on, mitä mä oon ainakin ymmärtänyt ihmistä, jotka fanittaa hirveästi tätä justiin H.P. Lovecraftia, ja tietysti tämä nimikin vähän viittaa sinne, että In the Mouth of Madness, niin In the Mountains of Madness, mikä on se H.P. Lovecraftin teos, niin sitten tässä on selvät viittaukset siihen kyllä. No, hyvät uutiset ensin, siis niin kuin, siis Sam Neill, vittu, mahtava näyttelijä kyllä, niin kuin, ja siis se Sam Neill kyllä todella hyvin kantaa
koko tämä elokuva, ja se saa tämän niin kuin, hulluuden syövereihin uppoamisen niin kuin, tuntumaan hyvin todelliselta kyllä. KNB Effect Groups, eli Nicotero Kurtzman ja ketä siinä nyt on, niin tota, ne on loihtunut ihan siistejä monstereita, vaikka tämä budjetti ei mitenkään järin iso ollut, mutta niin kuin, siis, varsinkin siellä loppupuolella nähtävät tämmöiset visiot tota, noin, monstereista, niin ihan vaikuttavia kyllä, ja lisäksi ILM, Industrial Light and Magicin nämä tämmöiset visuaaliset tehosteet kyllä toimii kyllä ihan hyvin. Lisäksi siis tämä tunnusmusiikki, mikä John Carpenter teki sitten yhteistyössä tämmöisen säveltäjän Jim Langin ja kitaristi Dave Davisin kanssa, niin se on ihan sikasiisti. Niin kun, mä muistan, että mulla oli aikanaan niin kun killinä, niin mulla oli semmoinen tota, kasetti, missä oli, mä olin C-kasetti, missä olin nauhoittanut leffoista parhaimpia teemamusiikkeja. Muistan elävästi, että tämä oli yksi niistä biiseistä. Se on tämä hyvin rokkaava biisi kyllä. Tiedättekö sitä, että siis Enter the Sandman piti alun perin olla tää leffan tunnusbiisi, ja se tota, John Carpenter, ne ei saanut niinku oikeuksia käyttää sitä, että en tiedä sitten kuinka paljon pyysikö Metallica sitten liikaa fyrkkaa siitä tai mitä tapahtui, mutta niinku, no, homman nimi oli se, että John Carpenter joutui tekemään sitten uuden biisin, ja mun mielestä aika hyvä tämmönen Enter the Sandman pastissi tää biisi on kyllä, ja sitten ihan sika hyvä, kun se loppuu siinä soi alussa ja lopussa, niin sopii kyllä hyvin tähän tunnelmaan. Mutta sanotaan nyt vielä se, että tässä yksittäiset kohtaukset toimii aika hyvin, mutta niin kuin jotenkin tämä kokonaisuus, se, niin kuin niiden summa ei ole kauhean hyvä, ja sitä tuntuu hirveän sekavalta kauheasti, ja mun on vaikea niin kuin ymmärtää, mitkä tässä on nämä stakesit sitten, niin kuin, vähän sama ongelma, mikä on tuon Prince of Darknessin kanssa, mutta tässä se on lähtenyt mun mielestä niin kuin paljon enemmän vielä lapasesta. Ja mua niin kuin ärsyttää yleensä tämmöiset elokuvat, missä niin kuin on tämmöinen painajaismainen tunnelma, mitä tahansa voi tapahtua, koska tahansa. Niitä on kyllä ihan hyviäkin vastaavia elokuvia kyllä. Esimerkiksi tässä mulla on Possession vuodelta 83, Adriani ja Sam, itse asiassa Sam Neill, ja plus Lonkerot on tässä elokuvassa. Tästä muuten puhutaan sitten 83 vuoden viimeisessä lähetyksessä, että tilaahan kanava sitten, että et missaa sitä. Puhutaan sitä sitten tarkemmin, mutta pointti on se, että jos sä teet tämmöistä niinku painajaismaista, elävää painajaiselokuvaa, niin sulla täytyy olla niinku joku niinku, tiedätkö, niinku, siltikin punainen lanka siinä, tai sitten mennä niinku oikeasti tämmöinen tosi avant-garde sfääreihin sitten, että se oikeasti tuntuu niinku oudolle. Ja siis semmoiselle niinku painajaismaiselle niinku, ja tunnelmalliselle, siis jotenkin... Tästä puuttuu vähän semmoinen niin kuin painajaismainen elokuva, että vähän niin kuin se fiilis jää vähän puolitiehen. Tämä on niin kuin vähän niin kuin semmoinen niin kuin, kuitenkin realismiin sidottu elokuva, missä on paljon tämmöisiä niin kuin feikkihommia. Niin kuin, siis hyvänä esimerkkinä on se, että niin kuin, tapahtuu jotain kauheata. Esimerkiksi siinä, missä tämä John Trent katsoo kadulle, missä se poliisi hakkaa sitä spukea tällä. Sitten se niin herää, se poliisi kääntyy, sen on semmoinen demonin naama, ja sitten se herää. Sitten se herää, niin kuin, herää sängystä ja sitten kattoo sivulle, niin se poliisi on sen vieressä. Ja sitten se herää taas uudestaan. Okei, toi on sinänsä ihan fine, mutta sitten kun tässä on paljon tämmöistä, niin jossain vaiheessa niin oli sillä, että okei, en mä oikein tiedä, mistä tämä edes kertoo enää. Ja, niin kuin, lähtee mielenkiinto. Siis mähän katoin tämän, en suinkaan tästä Show Factory-levyltä, minkä tilasin itse asiassa tätä varten, koska mulla ei ollut tätä minä versiona. Mutta se oli ennen kuin tilasin, niin se oli ennen sitä, ennen kuin sain tietää, että Cinemadromessa niin näytetään tämä, niin säästelin sitten tämän katsomasta siihen Cinemadromeen ja näin niin kuin parhaalta mahdollisella tavalla sen, että niin kuin näin sen isolta kankaalta ja yleisön kanssa. Mutta siitä huolimatta mä en voinut välttyä siitä, että niinku se fiilis oli vähän sama kuin aina, että okei, mä en tiedä mihin tää on menossa, ja tää ei niinku oikeastaan, niinku, se menettää musta ainakin otteensa kyllä niinku, hyvin nopeasti. En tiedä, niinku, siis monethan tätä kyllä kehuu, että niinku, tää on tosi hyvä John Carpenter-elokuva kyllä, mutta niinku, nämä on makuasioita, siis muuhun ei vaan tämmönen
tämän tyylinen tarinakerronta ei oikein niin kuin vetoa. Ja siis niin kuin, se vaatisi vähän toisenlaisen ohjaajan. Mun mielestä niin kuin John Carpenter ei ole ehkä niin kuin oikea henkilö lähteä tuommoista filmiä tekemään. Okei, esimerkiksi Lucio Fulcin Beyond, niin mä pidän sitä huonompana kuin vaikka Zombie Flesh Eatersia. Koska siinäkin Fulcin Beyondissakin voi vaan yhtäkkiä sattua kaikkia asioita ja näin niin kuin randomisti. Mutta siitä huolimatta se mun mielestä Fulcin filmi on kyllä koherentimpi teos, vaikka siinä on kauheasti niin kuin what the fuck-kohtauksia. Näin. Mun mielestä loppu on hyvä, missä niin vähän rikotaan neljättä seinää, että tämä John Trent menee katsomaan itseensä niin kun, tiedätkö, elokuvan ruudulta, että se niin kun, katsoo elokuvan tapahtumia. Ihan hauska, joo. Ja mä tykkään myös siitä, että niin kun, tässä on niin kun, tää aspekti siitä, että niin kun, hulluus leviää, että se alkaa siitä, että John Trent eli Sam Neill tuodaan sinne mielisairaalaan ja sit se niin kun, siellä alkaa kertoa sitä tarinaa. Ja sit se lähtee vittuun sieltä mielisairaasta, kun kaikki on yhtäkkiä kadonnut. Ja sitten joka vitun kaupungin, kaikki paikat on ihan paskoja, niin paskana, niin tää hulluus on niistä kirjan sivulta sitten levinnyt ympäriinsä. Eli tää In the Mouth of Madness, minkä käsikirjoituksen se löytää, niin se on päässyt sitten valloille. Mä mietin siinä sitten, minkälainen leffa, kuinka siisti tää olisi, jos tää, sitä ei ole sitä tarinaa ollenkaan. Se olisi, niin kuin alkaisi vaan siitä, että John Trent olisi tuonut sen kirjan mukanaan sieltä. Sitten joutunut mielisairaalaan ja sen jälkeen niin kun yhtäkkiä kaikki häviää. Ja sitten leffa niin kun vasta alkaa siitä, kun se lähtee valtaan ympäri sitä niin kun hulluuden saastuttamaa suurkaupunkia ja ilmeisesti koko maailmaa sitten näin. Niin. En tiedä minkälainen se olisi ollut, mutta tällaisenään, siis okei, kyllä tämä on huomattavasti parempi leffa kuin esimerkiksi Village of the Damned. Tää ei ole niin hyvä kuin Vampires. Ja kiistatta tää on vitusti parempi kuin The Ward. Mutta niin esimerkiksi Näkymättömän miehen muistelmat, niin mun täytyy sanoa, niin kyllä mä varmaan tykkään sitä vähän enemmän kyllä. Okei, Ghost of Mars, se on vitusti paskempi tästä. Mutta niin kuin siis sanotaan näin, että niin mun mielestä tää ei mene niin kuin Carpenterin edes niin kuin siihen niin kuin keskivaiheen teoksiin. Että tää on mieluummin siellä spektrin alapäässä kyllä, niin kuin valitettavasti. Ja vaikka näin se ei, niin kuin siis jos sä tykkäät tästä, niin ei vittu, siis siisti homma. Mutta niin kuin muhun tämmönen ei vaan niin kuin sillä lailla. Ei vaan tälläkään kerralla nyt kauheasti uponnut, huolimatta näistä kaikista hyvistäkin asioista. Minä annan 2 tähteä In the Mouth of Madnessille ja ehkä katselen sitten tämän joskus toiste, tämän Shout Factorin. Tässä ei kauheasti edes ollut ekstroja tässä Shout Factorille, että tässä oli pari haastattelua tältä niin oli muun muassa ton haastattelu ton Julie Carmeni ja sitten oli Greg Nicotero, eli Makeup Effects äijän haastattelu tällä. Ja siinä oli mielenkiintoinen se, että alun perin se loppu meni sillä lailla, että siinä oli joku hirveä ILM-efekti jakso, missä se, niin kuin se elokuvateatterin ruutu siellä sitten niin kuin imee koko kaupungin väen sinne sisäänsä. Sitten se, niin kuin se oli ajateltu, että oo, ei vittu, aika hiljasta, että meillä on varaa tehdä tämmöistä. Sitten toinen loppu oli se, missä tämä Julie Carmen, se muija, kenen kanssa se tässä leffassa on, niin se tulee sen taakse sinne elokuvateatteriin ja tulee syömään sen popcorneja siitä. Ja sitten yhtäkkiä niin kuin lonkerat poksahtaa sitä popcornipurkista esiin. En tiedä, se on ilmeisesti kuvattu, koska siinä oli jotain, niin kuin, ainakin stillejä siitä kohtauksesta, mutta en tiedä, miksi ei ne ole käyttänyt. Mutta siis, sinänsä, vaikka se on vähän antiklimaattinen se loppu, niin mä silti tykkään siitä. Siis ja se on nimenomaan Sam Neillin ansio, siis kuinka niin kuin maaninen se sen veto on siinä. Niin siis, I liked it, mutta niin, kuten jo sanottu, niin 2 tähteä ja näillä mennään nyt tällä kertaa. Hei, nyt kerro minulle, miksi sinä tykkäät, tykkäätkö sinä tästä elokuvasta? Ja siis niin kuin perustele sitten niin kuin, että tuohon alakenttään sitten vaan, että miksi tämä pitäisi ehkä olla enemmän kuin 2 tähteä. Vai oletko kenties samaa mieltä? Hei, minä kiitän, että jaksoit katsoa tänne asti ja tykkää ja tilaa kanava ja katsele tästä seuraava video. Ja vie tähän hyvää loppupäivää. Kiitoksia, morjens. Ja seuraavaan viimeisen kertaan, jossa meillä on sitten Big Trouble in Little China. Oh yeah. Sitä odotan tässä. Oh yeah. Di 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 di